ateria, tuiflyy, tavallinen ateria. Täällä on sulatejuustoa, mölöä, kato, voita, voimari. Sitten on kääntää tai joku keksi. Suolakeksiä tai noita. Joo. Sitten vesikeksiä, kräkkäreitä. Joo. Jauheliha, pihvi. Olisiko toi tomaattia? Tai paprika. Ehkä pottuja. Sitten tämmönen jumpula. Tää on ehkä omenaa. Joo, mä luin tämmönen virkka. Ja tää on sitten... Tää on joku leipä ja siinä on jotain mössöä päällä. Varmaan olisiko toi palko... Tai toi... Katkarapuliimi. Joo, toivottavasti lähtee nälkä. Kommentoidaan sinne sitten, miltä maistuu. Joo.